Tervetuloa tähän videolle. Mä kävin itse ostamassa 3 halpahallilla kaikki oli 10 euroa, joten sanotaan, että mä ostin melkein, käytin jo kaikki lahjakortit. No häpeän tyhmyyttä, käytin jo kaikki. Mut joka päivä tulee tässä lisää unboxaamista. No nyt unboxataan. Ensimmäinen on tämmönen Petrop. Ja ihanan söpö koira. Ihanaa. Oh my god. Aurinkoistasi. Ja sitten, kun mä sanoin Petsin takana. Okei. Mä näytän sitten ne 2 paketit. Mutta tämmöistä mulla ei vielä oo. Niin. Ja siis tommonen. Pesu kysyy, leikiks mä vielä paljon pesää, niin kyllä mä leikin. Ei mitään, mä ajattelin tuossa pitää huoneeseen. Sitten tää video ainakin menee ihan pilalle. Silloin tein unboxaamista. Joo, sitten. Älkää nyt jos tässä vähän kuuluu taustalla tai ääntä. Sitten. Ottakaa heti mahan sakset. Hys. Mika sakset. Video odottaa. Mika ne sakset. Mika, anna sakset. Mika, anna sakset. Mulla on se video kesken. Mika. Mika, anna sakset. Äkkiä, se video on päällä. Sano sille skinset ei tuu mun huoneeseen, että toi video on pilalla unboxaaminen. Jos olisi tulos. Noin. Sitten unboxataan nää. Avataan nää paketit. Joo, silleen. Tommonen, mä unboxaan nää. Tommonen söpökoira. No, kun mä tarkoitin paketin takana, niin ei se ole vielä tämä paketti. Katsotaan mitä täällä tulee. Hetkinen. Jos tässä puuttuu se raha, mä huudan. No, ei pitää varovasti avata kohdella. Lahjakortti, hyvä. Tänne nyt. No niin vaikea avata. Niin sehän on, nämä on tommosia, että ne kannattaa oikeasti hellästi kaikkia, ettei nää väänny. Älä viitti kiusata mua, paketti. Ei. Melkein osuin tuohon korttiin tuon reunaan saksilla.
järkellä. Tääkin maksoi mukana tämmönen. Jos näkee joku sen jutut. Sipelin. Mä en muista, miten ne toimii. Kommentoikaa. Uutta petsirahaa. Toi on mun mielestä uudempaa petsirahaa muistaakseni. Joo, se on sitä uutta petsirahaa. Tää maskotin kuvakin on muuttunut. Kattokaa, se rahakin on muuttunut. Sitten on toi maskotti on vaihtunut. Joo, ihana. Tää on hieno. No, tää on tyttö. Koira. Musta jos haski. Taitaa olla kyllä haski. Eiks tää oo haski? On tää varmaan haski. Kyllä. Joku minikoira. Seuraavana voisi tulla täältä paketista tämmönen 2 paketti, kun mistä mä puhuin. Aurinko voistaa tuohon, niin sen takia. Joo, tommonen. No, täällä paketin takana. Mä näytän, mitä mä tarkoitin sillä, että tää menee roskiin. Se kortti, mikä on tosi arvokas. No, tuossa on toi joku pelijuttu, että se on auki koskana milloin toi koodi pitää käyttää. No, joo. Aina uusimmat koodit, niin kannattaa käyttää kokeilla aina. Videon jälkeen mä haluan kertoa koodia. Joo, oikeasti kannattaa. Aina uusimmat. Niin. Ja sitten mä näytän teille, kun mä avaan tän. Niin. Kohta mä näytän sen paketin takana olevan. Apua, lausu sepesiin tän läpi edes. Hui! Taitaa hissi rautalankaa. No. Yes. Tuossa tää petsien värikki. Tämmönen petsop. Tää on tämmönen joku lintu. Pöllö. Tää on kyllä pöllö. On tää pöllö. On tää. Eikä pöllöpetsi, toki lintu. On tää pingviini tai lintu tai joku semmonen. Lintu, pingviini, taikka sitten joku. Tää näyttää puoliksi siililtä ja puoliksi linnulta. Joo, tämmönen. Tää on silmät. Kattokaa nyt sen silmiä. Tässä se paistaa tolle ikävästi. Älkää, koska mä en tää kameraa tolleen. Nätti. Mä aika kauan näytin tota pakettia. Aini ja sitten koirassa tippui toi harja, mitä mä en edes näyttänyt teille. Siis tästä. No, älkää heittäkö tätä pakettia vielä roskiin. Siellä on tosi tärkeä asia. Sitten täältä tuli tämmönen nyt. Tulepas tänne. Joku tommonen salaattimuska. Tommonen. Kiva. Sitten täältä mukana myös. Sitten tuli petsoppina. Se on sitten myös tiikeri. No, niinku ei tiikeri, kun on tää jonkunlainen tiikeri kyllä. Ihan tiikeri. No, niinku mulla on toinen tiikeri tämmönen. Mutta siinä ei ole raitoja. Ja tääkin on semmonen, mitä mä oon halunnut. Ja tää on tosi nätti. Ihana söpö tikru. Ja musta tuo tikru. Mä vaan katoin, ettei tuolta ketään videota häiritsemään. Sitten tavarat. Mun sormet on paremmin murtuu tässä. Mä oon kova keräällä, ei kyllä viekin petsejä. Tommonen. Ihana. Pihvi. Ei semmoista olekaan myös.
Sitten on, nämä on pähkinöitä. Mulla on pokroneissa, mutta nämä on pähkinöitä. Ihan kiva. Kyllä mä tykkään näistä. Mä tykkään näistä mun ostoksista. No, tää oli näitä vanhoja. Vanha maskotti. No nyt tulee se super yllätys täällä takaa. Nimenomaan, jolle ette tiennyt. Mä tarkoitan, että kun te heitetään kokonaan roskiin. Tää on huono juttu, koska te yllätytte tästä. Osa ei tiedetä. Tää on aika julmasti laitettu tänne. Voi sanoa aika ilkeästi yllättävästi Petshopilta. Mutta joo. Pysykää silmä tarkkana. Tää on oikeasti tärkeä. Elikkä joo. Tämän saa kyllä vain irti. No takana on tämmönen. No kun tää on täällä kipossa vielä, te heitetään kokonaan roskiin. No joo. Mut joku säilyttää tän taustan. Ja tää on kyllä hyväkin säilyttää, jos haluaa. Mutta mitä täällä paperissa on? No, mäpä kerron. Osa varmaan tietää, mutta videon takana ei silti kannata valittaa jo mistään, koska kaikki ei välttämättä tiedä, koska osa ihmisistä on semmosia kateellisia, jotka valittaa. No ei valittaa NS, vaan niin kuin on kateellisia, vaan niin kuin haluaa itse huomioon. Mutta huomio on tärkeää. Apua. Okei, tää on siis tärkeää ottaa ehjänä. Ihan teippi mukanaan, koska tämä ei ole vitsi, kun sä et tämän paketin takia erota. Niin sitten täällä on tämmönen. Sitten sä tästä tietystä kohdasta aukaset sen. Sitten täällä tulee tämmönen yllätys. Minkäköhän? Mä tiedän tämän kyllä, mutta no. Joka paketissa tulee tämmönen. Kyllä. Petsikortti ja tämä kyllä aika julmasti laitettu, kuten sanoin. Sitten se petsiraha voi jäädä tonne tosi silleen, teettekö, että siinä vahingossa. No, tuossa on se vanha. Näettekö te, mitä eroa on uudella ja vanhalla? Teillä on, mä lasken, 5, niin teillä on aika arvota. 1, 2, 3, 4, 5. Noin. Kattokaa. Money pet shop. Yeah. Joo, näyttää ihan keksiltä muuten. Kattokaa toinen puoli. Mulla on silleen. Joo, ei oikeesti. Mutta silleen niinku. Ero on se, että tossa on tuommoisia kuvioita. Tossa. No, tässä toisessa ei oo semmosia kuvioita muuta kuin toi silmän taustalla oleva sydän. Elikkä tämä. Kyllä. Mulla ei ole kumpaakaan petseistä, koska en ole kiinnostunut pandapetseistä. Olen, mutta tästä enemmän kuin mistään. Tää maskotti ei kyllä kiinnostunut mua niin hirveästi. Mutta tämmönen. Toi paketti on julma kuin mikä on. Kyllä pakko sanoa. Heitä tää roskiin mukanaan, niin toi kuorina kaikki, niin ei sulla kivaakaan, kun menee roskiin. Noita on siis eri värisinä. 1 ja 2. No, tää on 2. No, niin kuin joo. Ja kuten muistatte, kun sanottiin, että petsi tulee uuden muintiin, niin onneksi joo. Tuli. Mä tiesin, että petsi tulee uudelleen myyntiin. Mä ootin sitä, että ne tulee koko vuoden. Seuraava on tämä. Täällä ei esitellä pelkkiä leissejä eikä petsejä nimenomaan. Mä vaan otan tuokasta. Tää on niinku muru. Tää on muru vennytallilla. Mutta mä ajattelen, että tää nimeksi voisi tulla Anna. Oota. Mikä se oli? Mä mietin.
Peppi. Teikö Pauliina. Ei Pauliina. Se ei ole ihan hevosen nimi, mutta joo. Tää on tää Heppa. Tää on tosi nätti. Muru on kyllä nätti, mutta mä en halua pölliä kenenkään nimiä. Mä haluan olla omanlainen. Mä en viitti käyttää niitä. Älkää kysykö. No, tää tulee olemaan mulla kyllä ainakin estehullu. Inhoa pöpöjä. Mitään. Haluaa olla hienostunut. Ei luota muihin hevosiin. Ei tykkää likaisista hevosista. Haluaa olla vain hienoinen. No, tykkää ruusuista. Tykkää aamusuihkusta. Ei tykkää karata. Ei uskalla tehdä mitään pahaa. On kiltti. Paitsi voi sanoa vähän rasisteella joten pahaa, jos nyt tää huonolta. Se asu. Joo. No. Tää pelkää eniten lääkäriä. Kyllä. Tää luonne. No, kyllä tää tykkää esteistä, mutta tämä pelkää esteitä, mitkä ovat juuri lännen esteitä. Tämä inhoaa niitä. Mutta tää on silti innoissaan ihan kaikesta, mitä tulee tapahtumaan tallilla. Tää on aina iloinen kuin piirteä pilvi. Tulee ainakin olemaan, ei ole. Mutta nimessä voisi tulla Aurora. Aurora and Aura. Fanda tulee tän nimeksi. Mä taivutan noita Vennyn nimiä. Mä keksin ite niin. Mä taivutan niitä. Muovata niitä. Joo. Fanda. Niinku fannista. Mut Fanda. Okei, joo. Tää on Fanda. Joo, älkää kysykö, mistä nämä kaikki nimet tulee. Seuraava on tämmönen Heppa. Tän nimeksi tulee Vanilja, koska tää on herkkä, pehmeä, niinku vanilja. No joo, Vanilja on hyvä nimi. Eiksä? No sitten tästä tulee Savun tyttöystävä. Käy tarinalle niin. Kerronpas sen. Elikkä Savullahan on jo se tyttöystävä. Se suuttuu. Ne on tämänkaan yhdessä. Tän Vaniljan. No, mä keksin näin tän nimet. Tekin voit keksiä nimiä. Ne mun leisnimiä saa ottaa. Näitä saa käyttää, koska ei ole Savu eikä Ramu kyseessä. Koska Savun ja Ramu on mun sydämestä tärkeimmät hevoset. Täältä maailman. Koska mä voin myös räjähtää sitten, jos koittaa mun nimeä. Mutta, no en räjähtää, mutta en mä sellainen suutu, mutta voi mä sun kanavaa sieltä seurata, ei sulla YouTube-kanavaa. Kyllä mä niitä vielä katselen, jos kiinnostavia videoita löytyy, varsinkin jos on villihevosia tai tuommoista. Silloin mä tunnen singoille kyllä. Tämmösen penaalin. Mä ostin hyvälaatuisen, pinkin, törheän niin kuin halusin. Semmoisen, minkä saa vähän putsattua, laittua pyykkiinä. Mun peräinen on aika likainen, joten aika ostaa uusi. Tämmönen. No. Mun piti antaa näille pisteet, mutta esitellään nää nyt ensin. Totta. Sitten voisi tulla tämmönen. No, nää on tämmösiä kyniä. Vähän tämmöisiä kiiltäviä hopeita ja sitten on vähän tämmöisiä jotain kyniä. Nää on niin kuin noita lyijy. Mitä on? Ei ku. Mitä noin? Niitä kyniä. Oota mä näytän. Mistä tulee vaan tätä sinistä. Niinku tämmösiä kyniä. Vaan vaikka hopeaväriä. Siinä on semmonen juttu. Siinä on niinku tätä väriä. Tätä lyijyä. Samaa ainetta jotain. Mutta ei litteriä eikä mitään hopeata. No, nämä on tämmösiä kiiltäviä. No, mä unohdin ottaa paperin, mihin testata. Paperin. Meillä on tämä. Testataan. Okei, ensimmäisenä ylärivin.
kynät. Joo. Otetaanpas kirkkaita värejä ensin. Mä myös väsytin näitä tuolta paketista pois, niin voi olla sen. Tää on tämmönen vihreänkeltainen. Mä kohta näytän. Paustetaan nätti. Ne on kyllä hyviä tämmösiä. Hyvä väri. Joo. Tommonen. Tää on nyt tämä ylärivistä. Nää on näitä kirkkaa värejä. Mun mielestä näistä loistaa pimeässä osa. Nää on tämmösiä. No, näitä voi hyvin käyttää kaikenlaisiin askarrustujina. Videoita vartenhan mä näitä otin. Enpäs kerro mitä mä tehdä. En mä saa paljastaa teille mitä mulla mielessä on. Sitten tulee tämmönen liilakynä. No, tää on kirkkaista. Tää tulee olla yksi mun hempparista. Tommonen. Joo. No nää kannattaa laittaa oikeesti hyvinkin, jos haluaa. Että nämä kynät pysyy hyvin. Koska joku tämmöiset kynät, niin ne korkit irtoaa tosi helposti. Porin kynät, ne sullaan paha mieli. Toinen liila. Tää on haaleeta, nyt tässä niiltä vähän kamerassa. Joo, tää on semmonen haalea vähän, mutta tää ei näy niin hyvin kyllä kamerassa nyt. Näyttää tummalta. Ja tää värihan vois kyllä siltä oikeesti vähän kertoa, minkä värinen tää on. Tommonen. Se näyttää siltä, kamera kyllä vähän temppuilee. Sitten otetaan sinistä. Tämmöstä. Joo, pikku hetki kaivaa tuossa yksi juttu. Joku juttu, niin joo. Sitten tommonen sininen, tämä tussi. Toisessa videossa mä annan vaikka pisteitä. Niin kokonaisuudessaan, mutta en mä nyt rupea antamaan. Nyt tulee hopehtavia. Nää on niitä hopeita väriä vähän tämmösiä. Älkää kysykö, missä mä valitsin vähän outoja värejä kyniä, mutta mä tykkään tämmöisistä. Tossa. Sitten seuraavaksi aina mä tarkistan, että on hyvin kiinni. Mä yritän aina laittaa näitä samaan järjestykseen. Älkää kysykö mitä ääntä taustalla kuuluu. Mutta tätä mä edes kuule sitä, koska täällä ei kuule mitä ääntä. Ottakaa, ovihan on auki. Ihme, mä oon kuulunkin kaikenlaista. Tommonen. Ihan onko tämmönen kynä. Myös laitettiin tohon toiseksi, mutta mä en tee näytös meiltä niin. Toiseksi. Hyvä kynä. Joo. Mä en nyt kauheasti halua laittaa mitään isoja tommosia jälkeä, kun mun niin ettei tää mene turhaan kynää. Tommonen. Ja se on toi tossa. Tämä mä kyllä näette, että se on toi. Missä järjestyksessä mennään. Voi olla, että mennään kyllä vähän sekaisin tässä järjestyksessä, mutta ei se mitään haittaa. Sitten tulee tommonen yksi pinkki. Mä kohta näytän tän. Tommonen. Upea pinkki. Tää näkyy ihan vähän hyvin. Näyttää vähän violetilta. No, tossa on se väri. Niin, tossa alhaalla väärä väri. Se on toi tossa. Joo. Sitten, joo, kyllä hyvinkin. Ei ollut hyvin. Sitten
seuraavaksi tulee niitä, mitä mä ootan innolla kohtaa. Vau, tää on ihan normaalin värinen kyllä. Mut nää kiiltää, nää on niinku litteriä. Oli tommonen. Toi. Mennään alariville, mennään tosi järjestyksessä. Elikkä tuo. Joo, sitten mä laitan nyt vähän näitä järjestykseen välissä, kun mulla menee nyt passat sekaisin. Älkää kysykö, mulla tulee vähän uusia sanoja suustani. Pikku hetki, 30 paikoilla, niin ollaan hep, valmiit. Hep, pom, valmiit, pom. Turha kysyä, okei, mä näytin tää sinisen varmaan jo, mutta mä nyt tarkistan. Oliko tämä sama veri? Joo, mä itse vaan tarkistin. Tuohon tuli nyt toinen, no sitä ei nyt lasketa, saman värinä. Mä tarkistin, että käytiinkö mitään, koska mä tarkalleen en muista. No enää 2 väriä jäljellä. Apua. Sitten seuraavaksi on tommonen hopeakultainen. Tää vähän kamera voi vähän huijata, miltä se näyttää. Tää väri vähän turistaa. Tossa. Sitten on viimeinen tommonen hopea. Tää on kultainen, että sanoin väärin hopeaksi, mutta se ei ole hopea vaan. Sitten hopeana kultainen on niinku semmosia, mistä mä tykkään, mutta kyllä kullertava menee ihan paremmaksi. Mut en mä osaa edes päättää kumpi. Tossa aika haalea hopea, mutta on vähän lappukin väärinpäin. Oho. Mulla on alarivillä yhtäkkiä hengossa. Älkää kysykö. Okei. Me käytiin nyt kaikki toi ylärivi läpi. Sitten mennään tuohon alariviin. Näihin kyliin. No joo. Sitten vaan mä laitan nyt tuohon. Käännetään lappu toisinpäin, ettei sokoteta riviä. No niin. Ensimmäinen on tämmönen, no nää näkyy paremmin. No tää on tämmönen joku punainen taka liila. Niin ei liila, kun oranssi taka punainen. Sunne. Voitte myös itse päättää kumpi se on. Juu. Nähdään nyt mitä se sitten on. Tää kamera kyllä hämää. Se on punainen. Kai se nytkin näytti punaisella. Sininen. Haaleasininen. Jota me ei sitten vielä käyty. Meidän ei tarvitse tehdä teille tässä videossa yhtään. Noin. Joo, me mennään yhtäkin. Jos haluat, voitte kelata videoa eteenpäin, koska en usko, että jaksatte vaan katsoa tämmöistä videoa, missä värit yhtäkkiä läpi. Mä en voi siis pausittaa tämän videoa, pahoittelen. Mä menen muuten ihan pieleen. Ei! Pinkki! Okei, mä otan näitä värejä vähän tuohon käteeni uletettavaksi. Joo. Elikkä sitten tuosta tuli koko rimpala pois. Joo. Tosta vaan. Noin. Tossa on toi pinkki. No, tää on hieno väri musta. Mutta toi punainen on vieläkin yksi lemppareista. Ja sit mä laitan takas sitä menoa. Sitten liila. Hetkinen.
Mutta ei mitään, mä vaan mietin. Ulala, kun nää on niin litteriä. Kattokaa miten pelkkää litteriä täällä tulee melkein. Toi oli se liila. Seuraava. Hopea. Sitten sen verran vaan, että tunnistatte. Tolleen. Sitten pari vielä. Tää on. Mä en kestä. Joo, ehkä mä nyt vähän hillitsen tän värin laittamista niin paljon, kun se tulee vähän liikaa, että se voi loppua yhtäkkiä. Sitten on vihreä. Ihan onko? Joo, ei mitään. Sitten pinkkiä me ei tarvitse vielä käydä. Joo, ei käytykään. Nätti. Noniin. Sitten ihan oikeesti, mitä mä nyt kuvittelen. Alaks mun näyttää ilman päällä, kun sehän kuuluu näyttää. Noniin. Sitten noin. Sitten tommonen. Tää on kellahtava tai joku ruskea. Apua. Enää on 2 kynää jäljellä. Vielä on siinä 2 kynää. Ihan niinku pari. Mentiin niinku nytten. Kohta ollaan mennyt koko pakettirivi. Toi liila. Sitten mitä? Tommonen. Se tommonen kynä. Eikö se on nätti? Eikö se on nättinä hieno? Ja tommonen kynä. Joo, mä tykkään tosta paljon. No, sitten kultainen toi hopea, mitä se onkaan. Kumpi. Ollaan litteri kiiltää, tulee hauskasti nähtävä. Noin. No, siis niinku molemmin puolin on näitä värejä, niin nyt voitte kaikki katsoa. Ylärivi. Täällä on alarivi. Elikkä sit vielä ylärivi, alarivi. Ai niin, on nää pakettinäkylät. No sitten mun pitää vielä tehdä pari juttua. Monta mulla on esitelty nyt? Meillä on vielä jonkun verran paljon. No, tää on super ihana paketti. Kattokaa tätä. Ihana. Tästä tuli paljon kyniä, vielä 2 tämmöistä vähän erilaisia. Ja onneksi mä ostin ton, koska... Ja sitten vielä tämmönen, mistä tulee maisteluvideo. Maistelu siis. Ei tullut maistettu, ei olekaan koskaan. No, joo, silloin mä sanon, että uusi tän vuoden joku karkki, niin tätä ei ole koskaan maistanut. Niin, mä vähän niin kuin puhuin videolla väärin. Sitten on tämmönen vihreä.
Sitten on tämmönen, sitä ei maistella. Tää tuoksuu hyvältä. Mä en nyt kuten sanon, että tuoksuu. Ootas. Kattokaa. Mulla oli kerran pienenä semmonen tapa, että mä laitoin näihin kumeihin oikeeta huulipunaa päälle. Ja sit mun kaveri toi silleen, ihan on kumia. Mä olin silleen, kattokaa, mä laitan oikeeta huulipunaa. Mä huijasin niitä. Tää sitten silloin vielä tuoksu hyvältä. Siinä on niinku glitteriä kaikkea päällä. Wow. Joo. Uusi kumi, koska mun kumi on vähän huono. Mä otin nyt jonkun tommosen hyvän kumin. Mä otin vaan jonkun, kun oli niin vähän aikaa. Sitten kaupan myöskin mennä kiinni, meillä kesti niin kauan. Mulla kesti niin paljon nämä kauan. Se oli myös kiinni. Joo. Sitten tämmönen. No, me maistellaan tää toisessa videossa. No, tää on niin ihana, mä en malta ottaa nuolasemattakaan. No ei nyt oikeesti. Oi, sun teki mieli. Sitä teippi, mitä mä en tarvii, vaan joku muu tarvii. Vakavan se on. En voi kertoa. No niin. Onks kassia tyhjä? Ei oo. Miettii, että tämmönen pois listalta. Tämmönen liima. Mulla on liima vähän lopuksissa. Ja se on tosi kivaa. Tommonen. Tää on kun askusliimaa. Minustakohan tää on. Tää on tämmöstä. Ehe. Pyytää sinne käteni nyt, kun mä en osaa olla koskematta mihinkään. Ei! Mun käsi suli tuota litteri, mun pyyhin tähän. Mä oon liimanäppi. No, ihossu, mun mielestä liimanäppi. Joku elämäni ajan. No ei tarvi, mä kyllä pesin käteni. Ei siis vielä ole videon lopussa. Mä oon sit tämä kädessä koko aika. No jos on halua pestä, enkä jaksa pestä, niin sitten mä pesen ennen kuin menen nukkuu, koska se on aina pestä. Täällä maistellaan aina sitten videolla. Ja tämmöistä oli tämmöisiä ostoksia. Jos oli ehkä kaikki. Joo, pitäisi olla kaikki. No eniten, jos mä otin vaan 2 leissiä. Ne on lahjakortilla. Harmittaa, mutta nämä oli kyllä hyvät ostokset. Joten kyllä mulla niinku hyvä mieli on. Kun mä sain vihdoin kuvata videoita, niin näette kun miten ihanasti mä hymyilen täällä. Mut mulla jäi kyllä onneksi rahaa, niin kyllä 3 päivän päästä, 4 päivän päästä, 5 päivän päästä, 6 päivän päästä voi olla, että multa alkaa nyt tulla tässä videoita enemmän, koska mulla oli liian pitkä tauko, kun vanha tabletti vähän meni rikki. Nyt mulla on uusi. Mut mennään ensi videoon. No, ensi videon pariin joku päivä. Ja ensi videoon. Bye bye. Dun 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 dun. Da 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 da. Ui. No, tästä tulee hyvä video. Myös. Mut tähän mennessä ne oli mun lempiostokset. Nähdään ensi videossa. No sitten tulee taas esittelyvideo. Bye bye.